Tällä kertaa kerron 5 vinkkiä siitä, että miten voit tehdä CV:si vielä muutamalla asteella vähän paremmaksi, kiinnostavammaksi rekrytoijan tai headhunterin näkökulmasta. Ensimmäisenä puhutaan CV:n optimoinnista. Elikkä kun teet sen CV:si, niin katso se työpaikkahakemus. Sieltä löytyy ne avainsanat, mitkä juuri siinä tehtävässä on ne kaikkein tärkeimmät asiat, jotka pitää osata. Mieti omaa työuraasi, osaamistasi ja tuo ne avainsanat esille siinä CV:n heti alkuosassa, tiivistelmässä. Kerro, kuka olet, mitä pystyt ja ne hakusanat löytyvät. Näin ollen sinun hakemuksesi osuu helpommin rekrytoijan silmiin. Ja toisena asiana, tiivistelmä. Heti siinä CV:n alussa on syytä olla tiivistelmä, jossa kerrot, kuka olet ja missä sä olet paras juuri tähän tehtävään. Ja siitä tiivistelmältä äsken mainitut hakusanat on hyvä löytyä. Ja vielä pointtina siihen tiivistelmään. Se ei ole se paikka, missä kannattaa olla vaatimaton ja nöyristellä, että no kyllä me jotain osataan. Kerro rohkeasti, missä sä olet tämän valtakunnan paras tyyppi juuri tälle työnantajalle, miksi sut sinne kannattaa valita. Ja konkretia. Työuraa kertoessasi, niin kerro siellä tehtävissä, mitä sä oot tehnyt ihan oikeasti konkreettisesti, jos mahdollista luvuin tai saavutuksin, kustakin varsinkin relevanteista työtehtävistä, jotka liittyvät juuri tähän haettavaan tehtävään. Kerro, mitä sä oot saavuttanut, koska ne on asioita, joihin rekrytoija kiinnittää huomiota, että okei, tämä ihminen on tehnyt näitä samoja asioita, mutta miten hän on performoinut, miten sä oot onnistunut niissä tehtävissä. Kerro, jos mahdollista, mahdollisimman konkreettisesti se, missä olet onnistunut. Ja sitten vielä CV:n ihan perusjuttuja, neljäntenä asiana, riittävästi valkoista. CV saa olla maksimissaan 2 A4, ja pidä huoli, että se 2 A4 ei ole tungettu ihan täyteen, vaan että siellä on riittävästi valkoista, jotta rekrytoijan silmä ehtii katsoa ja löytää sieltä ne tärkeimmät hakusanat ja asiat, missä sä oot parhaimmillas. Et tärkeintä on, että sun CV herättää huomion, josta löytyy ne hakusanat, jonka takia sut kannattaa pyytää haastatteluun, sit sä voit kertoa vähän enemmän itsestäsi. Ja 5. asia, jokaiseen työpaikkaan mitä haet, mieti joka kerta se CV erikseen. Tee siitä uniikki, juuri sitä työpaikkaa varten personoitu ja tuunattu CV. Jos haet jotakin visuaalista tehtävää, markkinointia tai muuta, niin silloin sun kannattaa kiinnittää huomiota, että se myöskin CV on visuaalisesti kiinnostava ja herättää huomion. Jos haet johtotehtävää, niin visuaalisuuteen ei ehkä kannata niin paljon kiinnittää huomiota. Sen pitää olla tyylikäs, sen pitää olla hyvä kuva, mutta että mieti se joka kerta, mihin tehtävään haet ja personoi se CV joka kerta erikseen sitä varten. Ei muuta kuin onnea työnhakuun, toivottavasti nähdään haastattelussa.